mä kaipasin niin tämmöisiä uudempia teknologioita, kieliä ja ympäristöä, missä tehdä, toteuttaa projekteja. Se on ollut vähän silleen, että sekä niin tämmöistä vähän niin legacy-puolen tavaraa on joutunut tunkkaamaan, mutta myös niin saanut tehdä jotain ihan täysin uuttakin. Uusimmat on ollut tämmöisiä niin reaktiivisella stackilla on tehty nyt AWS tämmöistä niin ikään kuin käyttöliittymäosuutta, komponenttia isompaan kokonaisuuteen. Semmoinen monitoimittajaprojekti, jossa on omia haasteita toki, mutta paljon niin uusia teknologioita siinä on ollut. Tämä on se aika paljon kehittynyt. Nyt on niin kuitenkin aika lailla niin laidasta laitaan kaikenlaisia uusia teknologioita ja työkaluja käyttänyt. Että oli niin vahva tekninen pohja ennen tänne tuloa, mutta sitten on tavallaan pystynyt rakentamaan vähän koeista eri projekteissa erilaisia niin ympäristöjä ja tämmöisiä työkaluja. Se on hyvin nopeaa kehitystä on ollut kyllä. Nöyryys ja tietynlainen ehkä niin vähän epävarmuuden sietokyky on tämmöisiä, jos tiivistäisi. Itsekin toivoisin, että työkaveri olisi semmoinen, että se on teknisesti pätevä ja osaa asioita paljon, mutta kyllä se on huomattu, että itse kullakin on semmoisia, että ei ole joku asia vaikka niin, koska aiemmin päässyt vaikka perehtyä johonkin tiettyyn. Joku Dockerin käyttö esimerkiksi saattaa olla, että ei ole sitä paljon käyttänyt aiemmin. Kyllä niin kuin, tavallaan nöyryys tulee siitä, että pitää olla sen verran nöyrä kuitenkin, että uskaltaa niin kuin kaverilta kysyä siinä. Ja kyllä tuolla on paljon autettukin sitten ihmisiä ja tarjottu sitä avustusta ja ohjeistustakin tuotettu sitten tuommoiseen. Ja sitten tuo epävarmuuden sietokyky nyt liittyy siihen, että paljon tehdään kuitenkin tämmöistä projektityötä. Niin siinä ei harvemmin pystyy sanomaan, että nyt me tehdään tämä tässä aikataulussa, tällä budjetilla, vaan kaikki vähän niin kuin aina elää.